No niin, tervetuloa tänne Oulun yliopiston pop-up-studioon Oulun keskustaan. Minä olen Niina Timosaari-Hyry, toimin Oulun yliopistossa koordinaattorina ja myös tämän Oulun yliopiston 11. tohtoripromotion projektipäällikkönä. Ja tänään meillä onkin täällä aiheena akateemiset perinteet Oulussa. Ja kuka muu olisikaan parempi vieras kuin Oulun yliopiston humanistisen tiedekunnan dekaani ja professori Paula Rossi, joka on toiminut pitkään Oulun yliopistoseuran hallituksen puheenjohtajana 12 vuotta. Hiljattain puheenjohtaja vaihtui, mutta sinulla on pitkä kausi takana. Ja Oulun yliopistoseuran yksi keskeisistä tehtävistä hän on muun muassa vaalia ja kehittää Oulun yliopiston akateemisia perinteitä. Niin kerrotko Paula heti ensimmäisenä, että miksi perinteet ovat niin tärkeitä, että niitä kannattaa vaalia? Mielestäni perinteet luovat yhteishenkeä. Ja sitten monesti on niin, että kun me siellä aherretaan päivät pitkät ja on semmoista arkista aherusta, niin monet nämä perinteet liittyvät juhlatilaisuuksiin, jolloin saadaan vähän juhlia ja pukeutua ja viettää vähän erilaista päivää. Ja sen takia perinteet minusta on tärkeitä. Ja vievät tietenkin sitä seuraaville sukupolville ja sitten taas me liitytään edellisiin sukupolviin, että perinne menee aina eteenpäin. Kyllä. Perinteet ovat tärkeitä ja itse asiassa nyt olisikin mielenkiintoista kuulla, että minkälaisia kaikkia erilaisia perinteitä, niin kuin akateemisia perinteitä Oulun yliopistossa ylipäänsä on? No, promootio on kaikkein isoin ja tärkein ja juhlavin perinne. Sitten on muitakin valmistujaisjuhlia, promootiokin on valmistujaisjuhla, niin on muitakin valmistujaisjuhlia, kuten publiikit, jolloin ylempi korkeakoulututkinto on suoritettu ja sitä juhlistetaan. Sittenhän tietenkin on väitöksiin liittyvät tapahtumat, karonkat illalla, kun sitten juhlitaan sitä väitöstä. Sitten on lukuvuoden avajaisiin liittyy erilaisia asioita. Sitten tämmöinenkin ihan arkinen asia, että luennot alkavat vartin yli. Sekinhän on semmoinen vanha perinne ja tietenkin eri tieteenaloilla on sitten omia perinteitä. Kyllä, akateeminen varttikin tuli siellä mainittua. Ja kuten sanoit, niin tunnetuin ja suurin ja varmaan arvokkain akateeminen juhla on sitten tohtoripromootio. Ja tässähän tämä on vähän niin kuin tämmöinen akateeminen näytelmä, missä sitten jo valmistuneet tohtorit vihitään seremoniallisesti niin kuin osaksi yliopistoyhteisöä. Ja samalla he saavat tämmöiset tohtorin arvonmerkit, eli meidän yliopistossa ne on miekka ja sitten tohtorin hattu. Ja tällä perinteellä onkin pitkät perinteet tai niin kuin pitkä historia takanaan, eli ihan jo keskiajalta lähtien on tämä promootio keskiajan eurooppalaisista yliopistoista, niin juuret ovat siellä. Ja Oulussakin meillä on jo pidetty 10 tohtoripromootiota, vaikka suhteellisen nuori yliopisto ehkä olemmekin. Niin milloin ensimmäinen yliopistopromootio pidettiin Oulussa? Joo, meillä oli ensimmäinen tohtoripromootio vuonna 1972. Ja nämä promootiojuhlallisuudet liittyivät silloin lääketieteellisen tiedekunnan Kontinkankaan kampukseen vihkiäistilaisuuteen ja sitten toisen kampuksen, eli Linnanmaan kampukseen, oli se ensi, niin kuin, että silloin aloitettiin se rakentaminen, niin siihen tilaisuuteen, semmoinen peruskiven muuraus, vai miksi sitä sanotaan. Siinä olikin monenlaista juhlaa sitten samaan aikaan. Kyllä. Ja nämähän tosiaan nämä promootiojuhlallisuudet, niin ne kestää aika kauan, että se on 3 päivän juhlat ovat sitten aina näiden promootioiden yhteydessä. Ja promootio alkaa yleensä perjantaina sitten näillä miekanhiojaisilla. Niin kerrotko vähän, että mitä näissä miekanhiojaisissa tapahtuu? Miekanhiojaisissa tietenkin nimensä mukaisesti hiotaan miekkoja. Hmm. Ja jokaisella tohtorilla, joka silloin seuraavana päivänä sitten vihitään, niin hän saa miekan ja tämä miekka sitten pitää hioa teräväksi edellisenä päivänä. Sehän ei ole mikään sotilasmiekka, vaan kyseessä on se, että sillä miekalla puolustaa sitä
tutkimusta, minkä on todeksi tehnyt, että haluaa puolustaa sitä, minkä on näyttänyt. Ja sitten meillä on yliopistossa käytössä Galén Kallelan virkamiesmiekka, että se ei ole mikään sotilasmiekka. Kyllä, eli miekat hiotaan teräviksi, jotta sitten myös järkikin on seuraavana päivänä terävä. No toivottavasti. Niin, kyllä, koska seuraavana päivänä on sitten itse tämä promovointi. Niin mitäs tämä promovointisanaa tarkoittaa ja mitä siinä tapahtuu siinä itse promovointitilaisuudessa? Sehän promovoida tarkoittaa kohottaa, korottaa, ylentää arvossa. Ja siinä niin sanotussa promootioaktissa sitten promoottori, joka vihkii tohtorin, niin hän antaa tälle nuorelle tohtorille hatun ja tämän edellisenä iltana hiotun miekan ja sitten diplomin. Ja tämä hattuhan sitten on muodoltaan pyöreä. Ensinnäkin se, että se on hattu, niin se on aikoinaan ollut tämmöisen vapauden ja myös tiettyjä oikeuksia ihmisellä on ollut, kun on saanut hattua kantaa. Niin hattu on siksi tärkeä. Ja tämä pyöreä muoto on se, että pitäisi pystyä antamaan selkeitä vastauksia. Sitten meillähän on monta eri tiedekuntaa, monta eri alaa. Ja siksi nämä hatut ovat myös eri värisiä. Että esimerkiksi lääketieteellisen tiedekunnan tohtorit saavat vihreän hatun. Ja esimerkiksi humanisteilla ja tekniikan puolen tohtoreilla on musta hattu. Ja sitten on vielä erona se, että lierit ovat hieman eri mallisia, että tekniikan puolella on erilaiset lierit ja vielä se lyyräkin siinä edessä on erilainen. Ja sitten nämä sitten vuorotellen saadaan siellä, promoottori antaa sille nuorelle tohtorille, että silloin otetaan virallisesti akateemiseen yhteisön jäseneksi. Kyllä, eli saa vähän niin kuin kansalaisoikeudet tieteen tasavallassa, näin kyllä voi sanoa. No entäs sitten, tosiaan kun nyt ollaan vasta lauantai-päivässä, niin mitä tapahtuu tämän promovoinnin jälkeen sitten? No sitten sen jälkeen on promootiokulkue. Ja tämä kulkuehan on myös vanha perinne. Jo keskiajalla, kun promovoitiin, niin sitten oli kulkueita kaupungissa. Ja tähän promootioon liittyy useita kulkueita, mutta se ehkä kaikkein näyttävin on juuri se, kun kaupungilla sitten on promootiokulkue kohti kirkkoa. Ja meillä on ollut sitten tuomiokirkossa jumalanpalvelus. Se, että miksi on kirkossa, niin keskiajalla tämä väittelijä piti puheen kirkossa ja esitti kysymyksen siellä. Se on yksi syy. Toinen syy on varmaankin se, että luterilaisella, vaikka ylipäätään eurooppalaisen yliopiston syntyyn on kristinusko vaikuttanut. Ja siksi kirkko on ollut sitten myös mukana näissä juhlallisuuksissa. No sen jälkeen sitten vielä nopeasti mennään vaihtamaan vaatteita ja valmistaudutaan promootiopäivällisille ja tanssiaisille, jossa sitten on monet puheet, tanssitaan ja vietetään yhteistä iltaa aina sinne auringon nousuun asti. Viimeinen puhehan on sitten nousevalle auringolle ja se on kellon mukaan katsottu, että moneltako aurinko nousee ja silloin sitten pidetään puhe ulkona ja siihen juhlallisuudet sitten päättyvät. Paitsi sitten seuraavana päivänä on vielä se purjehdus, joka on vapaamuotoinen. Siinä on juhlaa kerrakseen. Oulun yliopistossahan on se, että meillä pidetään aina niin kuin kaikkien tiedekuntien yhteinen promootio, mutta esimerkiksi Helsingissähän taas sitten taitaa olla promootio tiedekunnittain. Mutta olisiko mitään muuta semmoista niin kuin leimallisesti Oulun yliopistoon liittyvää, niin kuin mitä näissä promootioperinteissä niin kuin meidän yliopistossamme leimallisesti aina tapahtuu? No voisi mainita pari asiaa. Silloin kun oli ensimmäinen promootio
vuonna 1972, niin silloin pyydettiin, että Eino-Juhani Rautavaara säveltäisi Oulun yliopistolle tämmöisen promootiosävellyksen, ja niin hän teki Cantus Arcticuksen. Ja tämähän esitetään joka promootiossa, ja se on ihan hieno kappale. Sitten toinen ehkä mainitsemisen arvoinen asia on, että me käytämme tasavallan presidentti Urho Kekkosen tuolia. Silloin samaisena ensimmäisenä promootiona vuonna 1972, kun presidentti vihittiin kunniatohtoriksi, niin hän istui siinä tietyssä tuolissa. Ja sitten se tuoli on säilytetty ja siitä on tehty semmoinen rakennelma, kun siellä promootiopäivällisten jälkeen, taikka siellä puolen yön aikaan, promoottorit, eli ne, jotka on vihkinyt niitä nuoria tohtoreita, promoottorit kannetaan ulos ja ne kannetaan sillä tavalla, että ne istuu siinä Kekkosen tuolissa häkkyrän päällä ja heiluvat. Se on vähän vaarallisen näköistäkin ja ei tietääkseni kukaan ole koskaan tippunut, mutta läheltä on käynyt. Eli Oulun yliopistossakin on jo monenlaista taas meidän historiaan liittyvää perinnettä. Ja Kekkonenkin siellä vilahti. Sitten vielä, mikä olisi hirveän mielenkiintoista tietää, koska sä oot niinku toiminut näissä promootioissa niinku hyvin eri, tai siis oikeastaan kaikissa rooleissa, mitä promootioon liittyy. Eli olet ollut nuorten tohtoreiden edustajana, sitten olet ollut juhlamenojen ohjaajana, yliairueena, promootiotoimikunnan puheenjohtajana ja nyt sitten seuraavassa promootiossa toimit vielä promoottorinakin. En tiedä, onko tällaista henkilöä muuta meidän yliopistossamme kuin sinä, joka on näin monessa eri roolissa tosiaan toiminut. Niin varmaan on jäänyt sieltä vuosien varrelta jotakin mielenkiintoisia tarinoita. Niin onko jotain tiettyä mielenpainuvaa juttua, mikä on jäänyt mieleen? No ehkä näin omalta kantilta katsottuna, niin muistelee sitä, että kun yliairuena ja juhlamenojen ohjaajana joutui tai sai seistä siellä salin edessä 3 tuntia, enkä mihinkään siitä liikkunut, enkä istumaan mennyt välillä ja piti vain varpaita heilutella, että ei pyörry, niin se on jäänyt semmoisena maraton suorituksena mieleen. Ja ehkä toinen semmoinen mieleenpainuva asia, noin itseä kun ajattelee, niin on ollut se kulkue, kun on ollut Mannerheimin puistosta kirkkoon ja meni sen kulkue edellä, oli pitkästi ihmisiä takana ja se toi semmoista tiettyä yhteishenkeä ja semmoista, että nyt tätä tehdään yhdessä. Sitten tietenkin on tämmöisiä hauskojakin sattumuksia. Kerran promoottori pani tuon tohtorin hatun väärinpäin päähän siellä lavalla ja kaikki purskahtivat nauruun ja se promoottori vähän tietenkin ihmetteli, että mitähän nämä nyt naurahti, mutta se oli ihan kiva, kun siinä sitten jännitys laukesi ja tämmöisiä pieniä saa tattua, kun on hyvin mietitty, että miten joku juhla menee, niin ei haittaa, vaikka siellä sitten joku tämmöinen pieni hauskuuskin on välissä. Pieni kömmähdys voi sitten toisaalta tuoda sitä tarvittavaa rentouttakin jossain vaiheessa, kyllä, että jännitys laukeaa. No nythän me jäädään sitten odottamaan tätä 11. tohtoripromootiota, joka on nyt jouduttu valitettavasti koronan takia parin otteeseen siirtämään, mutta vuoden päästä keväällä sitten toivotaan, että päästään juhlimaan sitten kaikkien tiedekuntien yhteistä promootiota. Mutta ennen kuin sitä juhlitaan, niin tänään meillä on sitten toinen akateeminen perinne, eli 4 uuden professorin juhlaluennot, joita ennen kutsuttiin virkaanastujaisluennoiksi. Niin kerrotko vielä tähän ihan lopuksi, että miksi näitä tohtorin tai siis uusien professorien juhlaluentoja pidetään? Professori sanahan tarkoittaa opettajaa ja professorin täytyy osata opettaa. Sitten tässä professori virka-astujaisluennossaan perinteisesti pyritty kertomaan laajalle yleisölle se, mitä on tutkinut tai mitä tutkii. Eli että pitää pystyä selittämään myös sellaisille, jotka eivät nyt ole aivan vihkiytyneet siihen asiaan.
Plus sitten monesti se ehkä on tämmöinen ohjelmajulistus myös, että mitä jatkossa voi tehdä, mitä aikoo uralla tehdä ja mitä sillä alalla on tutkimatta. Kiitos, Paula. Hei, mun nimi on Kimmo Halunen ja toimin Oulun yliopiston ja maanpuolustuskorkeakoulun yhteisenä kyberturvallisuuden professorina. Ja tämän mun professuurin alan täsmennys vapaasti suomennettuna kuuluu luottamus digitaalisen teknologian mahdollistajana. Ja ajattelin, että voisin muutaman sanan teille kertoa näistä aiheista, luottamuksesta ja digitaalisesta teknologiasta. Lähdetään siitä luottamuksesta. Luottamus on meille ihmisille äärimmäisen tärkeää, että me voidaan toimia missä tahansa ympäristössä. Jos meillä ei ole luottamusta, niin me emme oikein kauhean hyvin voi toimia. Jos minä en luota, että vaikka jotakin rahasuoritusta vastaan saisin jonkun palvelun tai tavaran, niin tämä ostos jää tekemättä. Jos mä en voi luottaa, että lähettämäni viesti menee luotettavasti perille vastaanottajalle, viesti pian jää lähettämättä. Ja näin ollen luottamus on hyvin tärkeää, että me pystytään toimimaan. Ja nyt, niin kuin varmaan jokainen meistä on ihan omassa arjessaankin päässyt kokemaan, meidän elämä on siirtynyt hyvin pitkälle digitaaliseen maailmaan. Monilla meillä työ on siirtynyt digitaaliseen maailmaan. Sosiaaliset suhteet, tämmöiset ihan arkiset asiat. Ja meidän pitää pystyä tämä luottamus sitten tietenkin toteuttamaan myös tuolla digitaalisessa maailmassa. Perinteisesti luottamushan on syntynyt vakaalla kädenpuristuksella ja silmiin katsomalla. Ja luonnollisesti meillä on myös yhteiskunnassa ollut paljon sellaisia rakenteita, jotka tukevat sitten tätä luottamusta, ja kuten lait, sopimukset, yhteisön normit. Mutta luottamushan ei myöskään ole täysin mustavalkoinen asia. Me luotetaan eri henkilöihin, eri laitteisiin, eri organisaatioihin eri tavalla, eri yhteyksissä ja eri aikoina. Ja koska tämä on tämmöinen hyvin monisyinen asia, niin sen ilmaiseminen myöskään digitaalisessa maailmassa ei ole kauhean helppoa. Mutta meidän pitäisi pyrkiä siihen, että tämä luottamus pystytään sillä digitaalisessa maailmassa yhtä lailla myös rakentamaan. Valitettavasti samalla kuin meidän tavallisten ihmisten ja arkinen tekeminen on siirtynyt tuonne digitaaliseen maailmaan, niin luonnollisesti myös meidän yhteiskuntamme lieveilmiöt on monesti siirtynyt. Nykyään hyvin suuri osa rikollisuudesta tapahtuu jollakin tavalla digitaalisessa maailmassa. Myös tiedustelu, vakoilu, jopa sodan käynti on laajentunut sinne meidän digitaaliseen maailmaan. Ja tämä aiheuttaa sen, että siellä on monesti tietyllä lailla hankala ja joskus jopa vähän vaarallistakin toimia tai yrittää toimia turvallisesti ja oikein. Tämän lisäksi on hyvä huomata, että kun meidän arkinen elämä on siirtynyt sinne, niin myös meidän työelämä on siirtynyt sinne. Ja tämä vaatii taas uudenlaisia luottamusaspekteja siinä meidän systeemissä. Ja jotkut tutkijat onkin nyt vähän todennut, että kun täällä digitaalisessa maailmassa, niin kuin me kaikki hyvin tiedämme, tapahtuu monenlaista ja valitettavan moni meistä varmasti on joutunut uhriksi erilaisille tietomurroille tai muille vastaaville väärinkäytöksille. Niin jotkut sanovat, että meidän digitaalinen yhteiskunta on itse asiassa tämmöinen matalan luottamuksen yhteiskunta.
vähän niin kuin villi länsi, jossa voi melkein tehdä kuka tahansa mitä vaan, ja aina satunnaisesti joku sheriffi on paikalla ehkä pistämässä porukkaa ruotuun, mutta ei aina. Tämä on tietysti semmoinen asia, mitä varsinkin täällä Suomessa me emme halua, eikä niin kuin ehkä niin aina ymmärretäkään, koska meidän Suomi vielä tällä hetkellä on hyvinkin korkean luottamuksen yhteiskunta, ja meillä luottamusta erilaisiin instituutioihin on tosi paljon. No, miten sitten tämä kyberturvallisuus liittyy tähän luottamukseen? Nyt me emme voi niitä kädenpuristuksia, vaikka noissa meidän käyttämissämme verkkoprotokollissa kädenpuristuksista puhutaankin silloin, kun muodostetaan turvallinen yhteys vaikkapa tietokoneen ja pankin järjestelmän välille ja vaihdetaan salausavaimia, niin oikeastihan me emme näe sitä kädenpuristusta, emmekä me koe sitä kädenpuristusta sen verkon yli. Ja nyt kyberturvallisuuden avulla me pyritään luomaan semmoinen kivijalka, perusta tälle meidän digitaaliselle yhteisölle ja yhteiskunnalle, jonka päälle me voidaan rakentaa muita palveluita, jonka päälle me voidaan rakentaa sitä luottamusta, että asiat toimii niin kuin me halutaan niiden toimivan. Asiat, me voimme muodostaa oikeanlaista luottamusta erilaisiin palveluihin ja toimintoihin, mitä me tuolla verkon yli tehdään. Luonnollisesti tähän liittyy teknologisia ongelmia, mutta monetkaan näistä teknologisista ongelmista ei välttämättä johdu siitä, etteikö me tiedettäisi jo, miten asioita pitää tehdä. Hyvin usein teknologiset ongelmat saattaa johtua siitä, että järjestelmän tai ohjelman tai muun tekijöillä on liian kiire tai liian suuret tulospaineet, ja tätä turvallisuutta ei etukäteen ehditä sinne suunnitella ja miettiä, vaan pitää saada vain jotain ulos. Tämä johtaa yleensä vähän huonoihin ratkaisuihin, vaikka tunnettaisiin ne ratkaisut, joilla näiltä voitaisiin välttyä. Toinen asia on se, että meillä on paljon myös psykologisia, sosiaalisia ja myös tämmöisen sääntelyn politiikkaan liittyviä ongelmia tai aiheita, jotka saattaa työskennellä tämän kyberturvallisuutta vastaan. Ja koska tätä luottamusta ei ole pystytty niin hyvin rakentamaan, niin moni teknologia on jopa tietyllä tavalla politisoitunut tekoälystä tai vaikkapa 5G-verkoista löytyy esimerkkejä, joissa kun tätä luottamusta emme ole osanneet rakentaa tarpeeksi hyvin, niin sitten tulee esimerkkejä, joissa teknologiaa ei ehkä haluta tai voida käyttää sillä tavalla kuin semmoisessa maailmassa, jossa tämä luottamus pystyttäisiin rakentamaan. Sen lisäksi tietenkin, että nämä perusasiat pitää hoitaa hyvin, me tarvitaan huippututkimusta ja uutta teknologiaa niillä alueilla, missä ratkaisuja ei vielä tunneta. Meillä on tulossa paljon uutta teknologiaa, tekoäly mainittu. Täällä Oulussa tietysti tämmöiset kuudennen sukupolven 6G-matkapuhelinverkot. Ja mä toivon, että näihin pystytään sitten rakentamaan parempia turvallisuusratkaisuja ja pystytään vastaamaan vaikkapa tekoälyjen turvallisuuteen liittyviin ongelmiin, avaruusteknologian turvallisuuteen, kyberturvallisuuteen liittyviin ongelmiin ja vaikkapa kvanttitietokoneiden meidän salausmenetelmille aiheuttamaan uhkaan rakentamalla kvanttiturvallisia salausmenetelmiä. No, tietenkään me ei ehkä voida mennä kerralla sinne huipulle, vaan tätä luottamusta ja näitä teknologioita täytyy lähteä ratkaisemaan askel kerrallaan. Ja niin kuin sanoin, niin tämä kyberturvallisuus on siitä mielenkiintoinen ala, että siinä yhdistyy sekä tämmöinen korkea huippututkimus, että myös sitten arkipäivän tekeminen. Meidän, jos yhteiskunnallisella tasolla ajatellaan kyberturvallisuutta, niin se ei ole pelkästään huipputeknologiaa ja muutamien yritysten ja muutamien huippututkijoiden asia, vaan ihan oikeastaan jokaisen meistä asia, miten me toimitaan meidän arjessa. Koska siellä arjen valinnoilla, niillä vaikkapa salasanoilla tai sillä päivitetäänkö me järjestelmät, voidaan vaikuttaa kyberturvallisuuteen laajassa mittakaavassa. Totta kai, kuten sanoin, me tarvitaan niitä huipputeknologisia ratkaisuja, ja siihen tietenkin täällä yliopistossa meidän teknologian tutkimus pyrkii, että me löydetään ratkaisut niihin vaikeisiin kysymyksiin. Ja toinen asia, mikä sitten on hyvä huomata, on se, että pelkkä teknologia ei aina riitä. Vaikka meillä olisi huipputeknologisia ratkaisuja, mutta ihmiset ei niitä ymmärrä eikä uskalla luottaa niihin, niin silloin me ei saavuteta sitä luottamusta, jolloin me saadaan se digitaalinen yhteiskunta toimimaan paremmin ja päästään parempiin lopputuloksiin erilaisten teknologiakehitysten kanssa. Joten yksi iso haaste
on se, että kun me saadaan ratkaistua näitä ongelmia, niin me saadaan ratkaistua ne ei pelkästään teknologisella tasolla, vaan sellaisella tasolla, että myös ihan tavalliset ihmiset voi ymmärtää, mitä on turvallinen tapa toimia digitaalisessa ympäristössä, minkälaisia hyvin informoituja päätöksiä he voi tehdä muodostaessaan luottamussuhdetta vaikkapa uuteen palveluun, uuteen laitteeseen tai jo olemassa olevaan tekemiseen. Ja vaikka mä nyt tässä on aika paljon tietysti maalailu näitä erinäköisiä uhkia ja uhkakuvia, niin on erinomaisen tärkeää huomata, että tämä ala kyberturvallisuus on mennyt paljon jo eteenpäin. Meidän järjestelmät nykyään on paljon turvallisempia kuin 5, 10, 20 vuotta sitten. Se, miksi ehkä ihmisten kuva siitä on toisenlainen, johtuu pitkälti siitä, että niin kuin sanoin, me olemme siirtyneet ja meidän elämämme tässä varsinkin 20 vuoden aikana on siirtynyt hyvin pitkälle erilaisille digitaalisille alustoille ja verkkoon. Ja tätä myötä sitten siellä tapahtuvat rikokset on tullut isommin esille. Ja monet asiat siellä mahdollistaa sitten tämmöisten isompien rikosten tekemisen. Vaikkapa isot tietomurrot, varmaan Suomessa tunnetuimpana esimerkkinä surullisen kuuluisa vastaamotapaus. Mutta se, miksi myös ollaan vähän perässä tässä kehityksessä, on myös se, että kun me ollaan laajennettu tätä digitaalista maailmaa koskemaan, ei vain enää näitä ihan perustietokoneita ja vaikkapa matkapuhelimia, vaan yhä laajemmin yhteiskuntaa, teollisuuteen, meidän koteihin ja moniin muihin laitteisiin, niin sitä myötä niitä mahdollisuuksia käyttää hyödyksi näitä järjestelmiä on tullut enemmän. Ja vaikka ne järjestelmät lähtökohtaisesti on turvallisempia usein, niin niitä ei ehkä osata sitten vielä käyttää kuitenkaan niissä ympäristöissä riittävän turvallisesti, jotta tämä luottamus syntyisi ja pystyttäisiin takaamaan tästä eteenpäin. Yksi merkittävä asia, mikä Suomessa on hyvin tärkeää myös ajatella tämän kyberturvallisuuden kannalta, on meidän yhteiskunnan toimivuus. Meidän yhteiskunta on hyvin digitaalinen. Ja näin ollen on äärimmäisen tärkeää, että me voidaan luoda semmoisia teknologioita ja semmoisia ratkaisuja, prosesseja, käytäntöjä, jotka säilyttää sen turvallisuuden ja säilyttää meidän luottamuksen ja meidän yhteiskunnan toimintakyvyn niin normaalioloissa, kuin vaikkapa tämmöisen pandemian kaltaisissa poikkeusoloissa tai muissa kriisioloissa ja tarvittaessa jopa sitten sotatilan alla. Ja tähän on varmasti pitkä matka. Ja tämä on semmoinen asia, joka ei varmasti ratkaa yhdellä kertaa välittömästi, vaan vaatii myös enemmän pitkäjänteistä työtä ja prosessia. Ja tässä ehkä heitän vielä haasteen teille muillekin, niin kuin sanoin, että tämä ei ole vaan tutkijoiden ja yritysten asia, vaan jokainen meistä voi miettiä, onko päivittänyt laitteensa ja onko muistanut vaihtaa oletussalasanansa. Jos me jokainen toimitaan, tutkijat, yritykset, päättäjät, tavalliset ihmiset, silleen, että kyberturvallisuus paranee, niin me voidaan itse asiassa nostaa tämä nykyään väitetysti matalan luottamuksen yhteiskunta korkean luottamuksen yhteiskunnaksi Suomessa, Euroopassa ja maailmanlaajuisesti. Kiitos. Olen Juho Könnö ja toimin Oulun yliopistossa auto- ja työkonetekniikan professorina. Jos otamme tuosta autosta hieman kiinni, 10-15 vuotta sitten ehkä tämmöinen autonominen auto oli vähän ehkä enemmän siellä skifi-lokerossa, mutta jos mietimme tuonne työkonetekniikan puolelle, ensimmäisiä automaattiohjausratkaisuja tuli kaupalliseen käyttöön esimerkiksi maatalouspuolella tuossa 90-luvun loppupuolella. No kuinka tällainen kehitys on sitten näkynyt työkonetekniikassa? Voimme ottaa yhden hyvin käytännönläheisen esimerkin tästä kaikille jossain määrin tutusta traktorista. Jos menit kauppaan vuonna 1980 ja ostit tuollaisen keskikokoisen traktorin, sait sellaisen 50 sivun käyttöohjekirja, jossa sähkökaavio käsitti yhden sivun.
Kun siirrytään 2000-luvun alkuun, vastaavasti käyttöohjekirja oli hieman kasvanut ja sähkökaaviossa oli ehkä 8-7 sivua. Ja siitä kun tullaan lähemmäs tätä 2020-lukua, niin käyttöohjekirja oli jo useita satoja sivuja ja sähkökaavi oli kasvanut tuonne 53-54 sivuun. No vastaavasti, jos mietitään samoja koneita, painossa on tultu tuolta vajaasta 4 tonnista lähemmäs tuonne 7-8 tonnia. No, tämä on johtanut siihen, että työkonetekniikka se on hyvin paljon monimutkaistunut samalla kun se on kehittynyt. Mutta jos mietitään sitä syytä, mikä tähän on oikeastaan johtanut, se juurisyy on ehkä hieman kaukana tekniikasta. Se kohdistuu ehkä siihen itse alaan, jos mietitään kuljetusalaa, maataloutta, metsätaloutta, kaivoksia. Kaikilla on yksi yhteinen pulma. Se on hyvien kuljettajien löytäminen ja työvoiman löytäminen ylipäätään näille aloille. Ja se on johtanut osittain siihen, että nämä koneiden koko on kasvanut ja on paljon tuotu teknologiaa avustamaan sitä kuljettajaa. No toisaalta myös työkoneympäristö on ehkä hieman erilainen kuin monen muun laitteen ympäristö. Toimitaan usein pimeässä, pölyisissä olosuhteissa, märässä. Olosuhteet saattaa vaihdella hyvin rajusti. Ja tätä kautta oikeastaan on ajettu tätä teknologiakehitystä. On tullut paljon kuljettajaa avustavia teknologioita, automaattiohjausta, autonomisia järjestelmiä, joita on hyvin paljon tuloillaan. Ja sitä kautta tämä koneen monimutkaisuus on tietysti kasvanut. No toisaalta taloudelliset puolet on vienyt siihen, että koneet on suurentunut hyvin paljon. Yksi ihminen joutuu tekemään enemmän ja enemmän työtä. No toisaalta nämä on tuonut sitten siihen teknologiaan haavoittuvuutta tietyssä mielessä, koska meidän järjestelmät monimutkaistuu ja me luotetaan harvempiin koneisiin, että ne tekee enemmän työtä. Koneiden luotettavuus on erittäin kriittisessä roolissa. Niiden käyttöaste on hyvin korkea. Toisaalta näiden massojen kasvu on tuonut sekä rakenteellisia ongelmia, että myös sitten ongelmia esimerkiksi maan rakenteeseen. Kuinka me voidaan varjella sitä maan rakennetta? Se johtaa rengasteknologian muutoksiin. Ja ei vähäisimpänä on sitten tämä datan keräys, mikä on kasvanut räjähdysmäisesti viimeisten 10 vuoden aikana, käytetään satelliittidataa esimerkiksi viljelysuunnitteluun, me käytetään metsäpuolella kaukokartoitusdataa, kerätään koneista hyvin paljon erinäköisiä tietoja ja mitenkä kaikki tämä pystytään yhdistämään käyttökelpoiseen muotoon sekä sille käyttäjälle että sille koneelle, että se pystyy tekemään tiettyjä asioita automaattisesti. No kuinka tämä yhdistyy tuotekehitysprosessiin? Ja kuinka tämä monimutkaistuminen näkyy nimenomaan siinä tuotekehityksessä? Jos mietitään tällaista hyvin perinteistä tapaa tehdä, että me lähdetään siitä, me mietitään minkä näköinen se laitteen tulisi olla, me rakennetaan jonkinnäköinen prototyyppi, lähdetään testaamaan sitä, päästään sinne todellisiin käyttöolosuhteisiin, niin me on kuljettu hyvin pitkä matka ajallisesti siitä ensimmäisestä ideasta. Siitä on voinut mennä vuosi, pari vuotta siihen, että me todella päästään näkemään, kuinka se kone toimii siinä käytössä, mihinkä sitä on tarkoitettu. Ja samaan aikaan, kun näiden systeemien monimutkaisuus kasvaa, meidän on vaikeampi erottaa sieltä semmoisia osakokonaisuuksia, joita me voidaan suunnitella erillään toisistaan. Ohjausjärjestelmien monimutkaisuus kasvaa, jolloin nämä eri osakokonaisuudet, mietitään vaikkapa vaihteistoa ja moottoria, hydraulijärjestelmää, aikaisemmin niitä pystyttiin ehkä pilkkomaan paremmin rajattuihin kokonaisuuksiin. Mutta nyt nämä eri komponentit jossain työkoneessa keskustelee paljon enemmän keskenään. Ja se mahdollisuus sille, että meillä tulee semmoisia virheitä siinä designissa, jotka vaikuttaa sen koneen toiminnallisuuteen ja ne havaitaan hyvin myöhään, saattaa johtaa hyvin kalliisiin uudelleensuunnitteluihin. Ja tämän takia me halutaan tuoda tätä virtuaalisuutta tähän tuotekehitykseen. Eli että me päästään aikaisemmin mahdollisimman varhaisessa aiheessa katsomaan sitä koko koneen toiminnallisuutta kokonaisuutena. Vastaako se siihen tarkoitukseen, mitä sillä laitteella pitäisi tehdä? Ja kun puhutaan virtualisoinnista, ei puhuta pelkästään simuloinnista, laskennasta, mallintamisesta. Voidaan käyttää myös mittauksia, voidaan käyttää sitä kerättyä dataa
että se tavoite on, että kuinka me tuodaan kaikki se tieto, mitä me voidaan simuloida, mitä me voidaan mitata yhteen niin, että me pystytään analysoimaan, toimiiko se meidän laite vai ei. Ja tätä me halutaan tehdä monella tasolla. Me halutaan lähteä katsomaan sitä tuotekonseptia jo hyvin varhaisessa vaiheessa. Me halutaan katsoa niitä osakomponentteja ja sitten me halutaan lopulta katsoa yksittäistä pulttia, jotain tiivistettä, pitääkö joku sauma vai ei jossain vaihdelaatikon saumassa. Eli me halutaan kaikilla tasoilla, ei ainoastaan niissä yksittäisissä komponenteissa, vaan sen koko laitteen tasolla nähdä, että toimiiko tämä järjestelmä vai ei. Ja siinä tämä virtualisointi tarjoaa myös sen mahdollisuuden tuoda se automaatio, tuoda se kontrolliosaaminen yhteen hyvin varhaisessa vaiheessa sen itse työkonekonseptin kanssa. Me päästään näkemään, kuinka ne meidän automatisoidut toiminnot toimii ennen kuin meillä on yhtäkään fyysisesti tilattua komponenttia. Ja varsinkin suurilla työkoneilla tämä on hyvin merkittävää, koska jos me tehdään isoja koneita, niiden prototyypit maksaa paljon. Niiden osien toimitusajat voi olla vuosia, jolloin se meidän viivästys siinä tuotekehitysprojektissa voi olla todella suuri. No, muutamia tällaisia esimerkkejä, mihin tätä voidaan käyttää. Hyvin kuuma aihealue nykyisin on nämä ajonaikaiset päästöt. No, jos me lähdetään mittaamaan niitä jostain työkoneesta, kuorma-autosta, henkilöautosta, me joudutaan laittamaan kalliita laitteistoja kiinni siihen, me joudutaan valittamaan hyvin tarkkaan, koska me löydetään sopivat ympäristöolosuhteet, mistä me löydetään sopiva tienpätkä. Mutta tässä esimerkiksi me voidaan tuoda mallintamalla mukaan se auton käytös. Meillä on tietokoneella pyörivä virtuaalinen automalli. Me voidaan ajaa sitä ihan millä tiellä tahansa me halutaan. Mutta me voidaan toisaalta tuoda esimerkiksi moottorista jossain moottorilaboratoriossa tehdyt mittaukset. Ja näin me päästään nopeuttamaan tätä testaamista. Erään autonvalmistajan esimerkki oli, että he pystyivät ajamaan 5 miljoonaa testikilometriä yhdessä viikonlopussa. Ja sen testikilometrimäärän ajaminen fyysisesti autoilla, sehän on täysin niin kuin mahdoton siinä ajassa ja ylipäätään. No, toinen, missä tämä virtuaalisuus tulee hyvin esiin, on nämä sähköistetyt voimalinjat. Erilaiset hybridiratkaisut on hyvin vahvasti tulossa työkonetekniikkaan ja on jo siellä. Usein meillä tulee komponentteja eri toimittajilta, me ei välttämättä päästä fyysisesti koskaan kasaamaan sitä järjestelmää etukäteen. Mutta esimerkiksi näissä hybridikäytöissä sen ymmärtäminen, mihin se laitetaan, on erittäin tärkeää, koska se kuormitusprofiili, mitenkä me ajetaan sitä konetta tai autoa, kokeeko se kovia kiihdytyksiä, hidastuksia, vai onko se hyvin tasasta se kuormitus, vaikuttaa hyvin ratkaisevasti, kuinka me mitoitetaan se. Ja kun me tehdään tätä virtuaalisesti, tietokoneavusteisesti, me voidaan tuoda se data, me tiedetään, kuinka sitä operoidaan, yhteen sen mallin siitä laitteesta kanssa, ja kun me tuodaan nämä yhteen, me pystytään ajamaan sitä käyttötilannetta sillä järjestelmällä, ennen kuin meidän tarvitsee sitoutua siihen, että me tilataan jotain prototyyppejä. Ja näin me voidaan päästä eroon nimenomaan niistä kalliista design-virheistä, joita me voidaan tehdä siinä, että me valitaan sen komponentin perusmitoitus väärin. Eli tavoitteena on päästä siihen, että se meidän järjestelmä ei välttämättä ole heti aluksi täydellinen, mutta ne virheet, mitä sinne jää, ei olisi sellaisia, jotka vaikuttaa siihen koko järjestelmän rakenteeseen ja jotka vaikuttaa siihen, että me joudutaan palaamaan sinne alkupisteeseen. Että me päästään tekemään niitä pieniä korjauksia sitten vaan siellä loppupuolella. No, yhteenvetona voidaan todeta, että tämä järjestelmien monimutkaistuminen on tuonut suuria muutoksia tuotekehitystoimintaan ja siihen, miten niitä tuotteita pystytään kehittämään, ja varsinkin tämän automaation lisääntyminen ja sen kontrollijärjestelmän sulautuminen siihen työkoneeseen. Ja minkä takia me halutaan painottaa nimenomaan tätä virtuaalista tuotekehitystä, on se markkinoille tuloajan lyhentäminen. Eli näin me päästään näkemään, toimiiko se kone, me ollaan tekemässä oikean näköistä laitetta, jolloin me päästään eroon niistä myöhään ilmi tulevista ongelmista, jotka on suurimpia hidasteita siinä prosessissa. Ja viimeisenä ehkä tärkeintä muistaa se, että kun puhutaan virtualisoidusta tuotekehityksestä, ei puhuta pelkästään simuloinnista,
ei puhuta pelkästään big datasta ja AIsta, ei puhuta pelkästään mittaamisesta, vaan puhutaan siitä, että kuinka me kaikista näistä elementeistä koostetaan se digitaalinen kopio siitä työkoneesta ja voidaan siihen soveltaa sitä meidän tärkeintä osaamisaluetta, eli sitä insinööriosaamista. Kiitos. Hei, olen Antti Niemi ja esittelen seuraavaksi hieman professuurini alan rakennesuunnittelu ja tekninen mekaniikka yhteiskunnallisia, taiteellisia ja tieteellisiä ulottuvuuksia. Eli rakenteitahan on kaikkialla. Atomilla on rakenne tai atomeilla on rakenne, maailmankaikkeudella on rakenne. No, ihmisen tekemiä rakenteita ovat muun muassa rakennukset, sillat, laivat tai vaikkapa pronssinen toripoliisipatsas Oulun torilla. No, toimintona rakenteiden suunnittelu tyydyttää ihmisen aivan perustavanlaatuisia tarpeita. Eli rakenteet tarjoavat suojaa erilaisilta vaaroilta ja mahdollistavat liikkumisen. Rakenteiden suunnittelu on ihmiskunnan historiassa kehittynyt kokeellisesta yrityksen erehdyksen kautta tapahtuvasta maja- ja sillanrakennuksesta rakenteiden ja materiaalien käyttäytymistä kuvaavien tieteellisten teorioiden ja tieto- ja viestintätekniikan hyödyntämiseksi. Alana se sotketaan usein tai se sekoittuu arkkitehtuurin kanssa julkisessa keskustelussa. Tähän on monia syitä. Historiallisesti nämä roolit on lähteneet siitä yhdestä ja samasta mestarirakentajasta tai rakennusmestarista. David Blockley on kuvannut näitä rooleja rinnastamalla rakennuksen ihmiskehoon. Tällöin arkkitehti päättäisi sen arkkitehtonisen muodon, eli ulkonäön, hiusten värin, ryhdin, tämmöisen yleisen habituksen. Nuoriso voisi käyttää Bitmoji-termiä tästä ilmiasusta. Kun taas sitten rakennesuunnittelija varmistaa sen, että se rakenteellinen muoto, eli luusto, lihakset, nivelet, nikamat, kestävät niihin kohdistuvat kuormitukset ja rasitukset turvallisesti. Tätä rakennesuunnittelua voidaan lähteä lähestymään kolmesta perusnäkökulmasta, jotka ovat käyttötarkoitus, materiaali ja muoto. Eli käyttötarkoitus tietenkin vastaa siihen kysymykseen, että mihinkä tarpeeseen rakenne tarvitaan, ja sitten se valmistetaan tai suunnitellaan ja valmistetaan jostakin materiaalista haluttuun muotoon. Vaatimukset ovat sellaisia, että sen rakenteen tulee täyttää tietyt ehdot vallitsevissa paikallisissa olosuhteissa. Insinöörijargonissa puhutaan rajatiloista. Esimerkiksi Suomessa kattorakenteiden pitää kestää suuret lumikuormat.
murtorajatilalla tarkoitetaan juuri tällaista äärimmäistä kestävyyttä. Eli se todennäköisyys, että rakenne kokonaan menettää toimintakykynsä, tulisi olla häviävän pieni. Toinen näkökulma on sitten sen rakenteen toiminta normaalissa käyttötilanteessa. Esimerkiksi korkeat rakennukset eivät saa tuulessa huojua liikaa, eikä sillat värähdellä, eikä laivan buffetpöytä saa ryhtyä pomppimaan, kun moottorin kierroslukua kasvatetaan. Eli tällöin puhutaan sitten käyttörajatilasta. Kolmas ulottuvuus, joka tähän liittyy, on inhimilliset tekijät. Ihminen tekee aina virheitä ja niitä voi sattua vahingossa tai huonossa tapauksissa myös tarkoituksella. Hyvän rakenteen vaatimukset esitti kuitenkin jo roomalainen Vitruvius ennen ajan laskun alkua. Niitä olivat kestävyys, käyttökelpoisuus ja kauneus. Kauneutta on vaikea mitata, mutta voidaan sanoa, että nykypäivänä sekä arkkitehtuuri että rakennesuunnittelu ovat tieteeseen perustuvia taiteita. Ja onnistuneen projektin edellytyksenä se menee helposti vikaan, jos nämä roolit keinotekoisesti liian jyrkästi erotetaan toisistaan. Sen sijaan hyvä yhteistyö alkuvaiheesta lähtien voi säästää rahaa, aikaa ja luonnonvaroja. Tämä rakennesuunnittelun perusteena oleva tiede sen sijaan on melko eksaktia. Luonnontieteet ja matematiikka, teoriat ovat kokeellisesti validoitavissa, joskin on eri asia tarkastella rakenteita hyvin hallituissa laboratorio-olosuhteissa ja sitten todellisessa kenttätilanteessa vaikkapa Kokkolassa. Sanottakoon vielä sen verran, että tietysti rakennesuunnittelun pääasiallinen päämäärä on siis varmistaa rakenteiden kestävyys ja turvallisuus, mutta kuten hyvin tiedämme, niin kaikilla projekteilla on äärellinen rahoitus ja erityisesti myös ympäristövaikutukset on tutkittava. Ja tämä on itse asiassa tällä hetkellä tulossa mahdollisesti jopa rakennusluvan ehtoihin maankäyttö- ja rakennuslain uudistuksen yhteydessä. Kuitenkin tällä hetkellä nykyinen versio maankäyttö- ja rakennuslaista suosittelee, että rakenteiden suunnittelun olisi hyvä perustua rakenteiden mekaniikan sääntöihin. Eli tiede on hyvin vahvasti läsnä tuolla lainsäätäjän ajatuksissa. No, mitä ne rakenteiden mekaniikan säännöt sitten oikein sanovat? Näitä sääntöjä on kehitetty viimeisen 300 vuoden ajan lähtien tieteellisestä vallankumouksesta 1600-luvun loppupuolella Isaac Newtonin painovoimaa ja liikelakia koskevista töistä. Nämä säännöt on puettavissa matematiikan kielellä muun muassa differentiaaliyhtälöiden muotoon ja analysoitavissa variaatiolaskennan menetelmiin. Tieteellinen tutkimus on paljastanut muun muassa, että rakenteet ovat laiskoja. Tarkoittaa sitä, että rakenne pyrkii tasapainotilassa minimoimaan oman työnsä, sisäisen potentiaalienergiansa. Ja tätä havaintoa on sitten pystytty käyttämään ja käytetään laskentamenetelmien perustajana. Muun muassa lujuusopin elementtimenetelmä perustuu tähän havaintoon. Suoraviivaisia palkki-, levy-, laattarakenteita pystytään analysoimaan hyvin luotettavasti näiden sääntöjen perusteella ja mitoittamaan. Tiettyjä
epävarmuuksia, häiriöitä liittyy kaareviin kuorirakenteisiin. Niiden osalta laboratoriokokeetkaan eivät aina aivan täysin vastaa teorian ennusteita. Se, että onko vika teoriassa vai sen soveltamisessa, on jossain määrin tieteellisesti avoin ongelma. Myös uusien materiaalien mallit ja vaurioitumiskriteerit ovat aktiivisen tutkimuksen kohteena. Kuten tuli todettua, niin merkittävä osa rakennesuunnittelusta liittyy turvallisuuden riskeihin, epävarmuuteen ja niiden hallintaan. Viime aikoina on ollut vallalla myös lähestymistapa, jossa myös tätä epävarmuutta on mahdollista hallinnoida matemaattisesti todennäköisyyslaskennan keinoin. On mahdollista määrittää vaurioitumistodennäköisyyksiä, eli milloin jossakin määrätyssä rajatilassa ulkoiset kuormat ylittävät, tai millä todennäköisyydellä ulkoiset kuormat, joihin liittyy jonkinlainen epävarmuus, ylittävät sitten rakenteen kantokyvyn. Lähestymistapa, johon myös suunnittelustandardit tietyllä tavalla perustuvat, on siinä mielessä hieman rajoittunut, että se unohtaa tämän jo edellä mainitun inhimillisen tekijän, tai se voi unohtua tämmöisessä liian kaavamaisessa ajattelussa kokonaan. Sillä on kuitenkin erittäin merkittävä rooli, kuten esimerkiksi World Trade Centerin tapauksessa vuonna 2001 kävi ilmi, eli kaksoistornit oli periaatteessa suunniteltu vastaanottamaan pienlentokoneen törmäys, mutta ei oltu varauduttu siihen, että niitä vastaan voitaisiin tarkoituksellisesti hyökätä matkustajalentokonetta käyttäen. Eli tämmöisen pienen todennäköisyyden, mutta suurien seurauksien tapahtumien hallinta on erityisen vaikeaa. Tähän liittyen tähän kaksoistornien romahtamisen jälkimainingeissa myös Yhdysvaltojen silloinen puolustusministeri Donald Rumsfeld luonnehti yleisesti päätöksentekoprosessia sellaisena, että siihen liittyy hyvin tunnettuja asioita, sitten siihen liittyy tunnettuja tuntemattomia, mutta myös tuntemattomia tuntemattomia. Ja nämä jälkimmäiset ovat tietenkin kaikista hankalimpia käsitellä ja niihin on käytännössä mahdoton varautua. Mutta melkoisella varmuudella voidaan kuitenkin todeta, että tiede ja tieteellinen menetelmä ovat parhaita päätöksenteon perusteita. Kiitos. Hyvää iltaa kaikille. Minä olen Elena Kozlovska ja sovelletun geofysiikan professori Kaivana Salan yksikössä teknillisessä tiedekunnassa Oulun yliopistossa. Ja minun luennon aihe tänään on sovellettu geofysiikka ja 21. vuosisadan haasteet. Ja katsotaan, minkä takia tämä aihe minä olen valinnut. Koska suurimman osan ihmishistorian maapallon luonnonvarat, niin kuin puhdas ilma ja puhdas vesi, energia, mineraaleja, villieläimiä ja kaloja, metsä ja terveemaperää, pidettiin loppumattomana ja helposti saatavilla maailmanlaajuisesti. Mutta nyt tämän vuodisadan aikana tämä historiallinen itsevarmuus romahti. Ja koska nopeasti kasvava maailman väestö sekä maailmanlaajuinen ilmastonmuutos, ne ovat paljastaneet, että arvokkaita luonnonvaroja eivät ole loppumattomat. Ja
Kysymys on se, riittääkö maapallon resurssit kaikille. Koska olette ilmeisesti nähnyt myöskin tämän NASAn satelliittikuvan, joka näyttää, miten maapallo säteilee yöllä. Miten maapallo toimii ja me tutkimme tämä nimenomaan geofysiikan menetelmien avulla. Että jos katsotaan, miten tämä maapallo toimii, eli meidän maapallon järjestelmä määritellään koostuvan viidestä kehästä, niin kuin ilmakehä tai atmosfeeri, eli vesikehä ja hydrosfeeri, ja myöskin lumen ja jään kehä. Ja myöskin geosfeeri, joka koostuu maan kiinteistä kuoresta, vaipasta ja maapallon ytimestä. Ja elon kehä tai biosfeeri on myöskin tärkeä osa koko tämän järjestelmän. Ja erilaiset fysikaaliset, kemikaaliset ja biologiset prosessit kytkevät maapallon järjestelmän osat toisensa. Eli eri kehät vuorovaikuttavat näin toisensa kanssa. Ja jos puhutaan tästä geofysiikasta ja sovelletun geofysiikasta roolista, sitten me voisimme katsoa esimerkiksi tämä kuva, josta näkyy, että hyvin matalassa kiinteän maan kerroksessa tapahtuu aika paljon. Eli siellä tapahtuu paljon ihmisten toimintaa sekä luonnollisia prosesseja. Siksi meille oikein tärkeää on tietää, mikä on tämän kerroksen rakenne ja mikä on tämän kerroksen koostumus. Ja tämä on mahdollista selittää nimenomaan geofysikaalisten menetelmien avulla. Ja jos taas sanotaan, että mikä on meidän 21. vuosisadan haasteet ja onko tarve sovelletun geofysiikalle nyt meidän vuosisadassa. Eli tässä kuvassa minä olen laittanut vain muutaman sellaiset tehtävät, joka ei ole mahdollista ratkaista ilman sovelletun geofysiikka. Esimerkiksi puhtan veden varojen uudistaminen, myöskin luonnon katastrofien eli maanjäristyksien, tulivuoren purkausten, maan vyörymaiden, geomagneettisten myrskyjen ehkäisy, jos vain se on mahdollista, ja myöskin niiden vaikutusten lieventäminen. Ja myöskin erilaisia antropogeenisia katastrofia on mahdollisia ihmisten toiminnan vuoksi, ja näiden antropogeenisen katastrofien ehkäisy ei ole mahdollinen ilman geofysiikka. Myöskin sopivat ratkaisut varallisen jäten varastointiin tarvitaan, ja myöskin ilmastonmuutos ja sen vaikutukset ei ole mahdollista käsitellä ilman geofysiikka. Ja jos puhutaan sellaisista tehtävistä, että miten me viedämme geofysikaaliset tutkimukset muille planeetille, niin kuin Marsille tai Kuulle, myöskin meille täytyy ajatella nimenomaan tästä, mikä meidän maassa on jo kehitetty. Ja sellaiset tehtävät, kun puhtan energian saatavuus ja myöskin epätavanomaisten energialähteiden kehitys, siihen tarvitaan geofysiikka. Ja kestävä raaka-aineiden sekä mineraalien saatavuus aivan itse selvä ei ole mahdollinen ilman sovelletun geofysiikan menetelmiä. Ja jos puhutaan esimerkiksi siitä, minkä takia meille täytyy etsiä uudet mineraalivarat. Ja lyhyesti sanoen vain siksi, että teknologian kehitys ja virheen energian ratkaisut vaativat sitä. Ja jos puhutaan, mikä Euroopassa nyt tällä hetkellä tapahtuu, me tiedämme, että Euroopalla on tällä hetkellä, se on riippuvainen raaka-aineiden tuonnista. Ja myöskin metallien ja monimutkaisen metalliseosten kysyntä kasvaa. Ja teknologian kehitys sekä siirtäminen vihreän energian tarvitsevat niin sanottuja korkean teknologian metallit. Ja myöskin, jos puhutaan kierrätyksestä, sitten korkean teknologian metallien kierrätyksen hyödyntämisaste on edelleen erittäin alhainen edes Euroopassa. Ja tässä kuvassa näkyy esimerkiksi, miten on mahdollista saada maailmassa nämä niin sanotut korkean teknologian metallit ja
Kuinka paljon niitä on nimenomaan sijaitse Euroopan ulkopuolella? Siksi kuitenkin meille täytyy kehittää sellaiset menetelmät, joilla on mahdollista löytää uudet mineraalivarat myöskin Euroopassa. Ja tämä on vain yksi esimerkki, miten on mahdollista geofysikaalisen menetelmien avulla etsiä malmia. Siellä malmietsintän kartoituskohteita on esimerkiksi malmion sijainti, muoto ja myöskin fysikaaliset ominaisuudet, niin kuin tiheys, magneettisyys, sähköjohtavuus ja seismisiä nopeuksia ja säteily. Ja niiden menetelmien avulla on mahdollista selittää sedimenttikerrostuman paksuus ja ominaisuudet ja myöskin kalliopinnan ehjyys ja muoto. Ja tässä kuvassa näkyy, miten on mahdollista tehdä sellaisia geofysikaalisia mittauksia. Ja tässä järjestelmässä myöskin vastaanottimen ja lähettimen antennit on kiinnitetty helikopterille ja niin sanotun sekundaarisen magneettikentän analyysin avulla voidaan saada tieto maan kameran sähköjohtavuudesta. Eli tämä on esimerkki aika-alueen sähkömagneettisten mittauksen järjestelmästä. Ja tässä on sellainen esimerkki, joka näyttää, minkälaisia tuloksia on mahdollista saada tämän monimutkaisen menetelmän avulla. Esimerkiksi nämä mittaukset oli tehty meidän Infact-projektissa Geirin kaivosalueella Saksassa. Ja tässä näkyy, minkälainen sähköjohtavuus näkyy tästä geofysikaalista mittauksista. Ja jos puhutaan toisesta ongelmasta, mikä on esimerkiksi kaivosten jätesäilyiden seuranta ja turvallisuus, täytyy muistaa, että mineraalivarojen louhinnassa ja myöskin rikastuksesta syntyvä jäte on yksi Euroopan unionin suurimmista jätevirroista. Ja tämä kaivosjäte voi sisältää vaaralliset kemikaalit. Ja jos kaivosteollisuus noudattaa nykyistä jätehuoltokäytäntöä, se aiheuttaa riskejä paitsi itse teollisuudelle, myöskin luonnon ja rakennusympäristölle sekä yhteiskunnalle. Ja tässä kuvassa näkyy, mitä tapahtunut vuonna 2019 siellä Brasiliassa, missä on sellainen jätesäilyön pato romahtui ja kuinka haitallista se oli ympäristölle ja myöskin koko Brasilian valtiolle. Ja jätesäilyiden seuranta tapahtui yleensä menetelmillä, jotka voivat laukasta ei toivottuja kemikaalisia reaktioita, esimerkiksi jos me teemme testikuopat ja porakaivot jo erilaiset sellaiset niin sanotut invasive-menetelmät. Niiden käyttö ei ole oikein suosittu tällä hetkellä. Mutta me voisimme myöskin seurata näitä kaivosten jätesäilyitä geofysikaalisen menetelmien avulla. Ja tässä kuvassa näkyy, mikä on tämän sähkömenetelmän periaate, eli sähkötomografian periaate, että me voisimme vain istuttaa nämä elektrodijärjestelmät maahan. Ei tarvitse mitään porareikiä tai muita sellaisia toimintoja. Ja me voisimme saada tässä kuvassa esimerkiksi sellainen idea, mitä tapahtuu meidän kaivosjätesäilyön sisällä. Onko mahdollista, että esimerkiksi meillä on pohjavesi päässyt liian lähelle pintaa? Ja onko mahdollista myöskin, että pohjaveden päässä sellainen vaarallinen kaivosjäte? No, tässä minä voin vain kertoa myöskin tästä omasta kaivannasalan yksikkö, joka perustettiin vuonna 2014. Ja tällä hetkellä se on kansallisesti ja kansainvälisesti johtava kaivosalan opetus- ja tutkimusyksikkö, missä me suoritamme tutkimus- ja koulutus geotiedeistä, sovelletussa geofysiikassa, kaivostekniikassa ja myöskin rikastustekniikassa. Ja meillä on tällä hetkellä olemassa oma kansainvälinen maisteriohjelma ja vahva yhteys kaivosteollisuuteen ja laaja kansainvälinen yhteistyö. Eli vain minä voin sanoa nuorille ihmisille, jotka haluaisivat pelastaa maailmaa, että tervetuloa opiskelemaan geofysiikkaa ja
pelastetaan sitten maailma yhdessä. Ja kiitoksia.